Oikein ihan vitun lovi. Kys. Mis vika? Tuo on puoli. Mä ylhää kaksi. Lisää vihoilla. Ylhää. Recharging my shield. Is there? Pick up this guy. Kaks mulla. Kaks tässä. Tässä on lataa tää. Finish smooth. Only you and me left. It's not safe here. Lataa. Ah, se on lobi! Teemu, se on lobi! Niin vittu tipuit. Hyppää ala, ei saatu. Vittu, mä luulen, että on vielä yksi jälkeen. Damage delti on varmaan joku vittu kaksi. Mulla on kaikki ihan vittu. Kattokaa, Teemu damage delti 3, 4, 5. Herra jästäs. Okei. Tyksi. Nahes. Kyllä. Se on knokis. Okei. Joku tähtäällä. Tuottava 3. Selkeä, selkeä, selkeä tuon torvesta. Sama. Ei, siellä on yksi äijä, siellä on yksi miuse jossa. Tuosta tulee kallio. Eliminaattis. Hetkele. Ne pitää samalla tehtävä. Ei mitään. Luultavasti tarvitsee ne apua. Sivis. Ah, vihdoin. Vittu mikä taistelu. Vitu lolli. Onkin syks. Mikä tässä? Vittu huuhkuu. Katu mukaan. Hui. Bamboozled. Ei vittu. Bamboozled yourself, bitch. Krokes. Ai mitä vittua, miten? Se on ihan vitun lovi. Tässä takana, takana. Se on vieres. Se on tossa ylhäällä. Siis ihan joku vittu. Hengitätte sitä päin. Mä jätän pommit tähän. Juu. Se tuli savu. Kää. Tässä puolella. Juu. Mis viru, mihin mä heitän? Mä tiedän, voi tulla meidän selkääkin. Missä te ootte? Ei! Ja mennyt pelikaat. Olet offline tilas. Mikä vaihto? Vittu fastnet steel. Vittu mä hakkaan sen. Kiinni. Onks nää sun kiinni? No onks ei oo mun teemme. Vihdoin.
Yks tuo dokit käytiin saa. Näin vitu pommeihin. Vitu. Joku hiilaa tossa. Juu, se on lobi se toinen ja hiilaa. Oh. Se on hyvä. Jää vähän ihmettelyä, että tuossa tulee. Tulee. Vieras. Tossa on tähän tos. Takana tos noin. Vitu lobi. Tuo ja Teemus on kiinni. Okay. Finissa on turha. Toi menee knokki. Tuli selkään. Se oli eeppistä. Ei me saada tuo Teemun juttu. Knokki. Lobi. Tos Teemun juttu ei. Se meni just. Mä voin ottaa kiitolle, että tässä mä oon vähän vitu väsynyt. Okei, tos juokka. Mulla on nyt vitu läski. Ja tossa on kaksi, yksi lobi. Yksi lobi. Okei, kaksi vikaa tossakin vielä. Puske. Tää voi pyörä siinä. Mikä tossa? Toinen tossa elää. Okei. Mulla ei ole sieltä ollenkaan. Tuo on kyllä vittu. Se on lobi, vitu lobi. Haluaa se face, vittu. Se face on tänne. Takanas, takanas. Nyt kun ei ole sieltä ollenkaan, niin pelotti ihan vitusti tuo taistelu. Tulee. Niin vittu taas. Eliminate. Niin saata. Just tätä vitu päätöksen nostettu. Sitten mä vielä revivaa sen toisen, niin mä en saanut sit vitu fragi. Nyt sä nussit nää vitu ii. Vittu mä tapan itten ihan just. Vitu maamakoilija. Mun vieras. Mun vieras. Sä oot vähän eri paikassa kuin me. Mistä nää on? Alla. Okei. Sulla näkyy, että tässä oli koko skuori. Perkeet finissaa mut tänne. Kaksi tsekka. Mitä sä pysähdyt? 15 tsekka. Aina on siinä. Hek. Ei, se on sun takana toi stationi. Jake. Reet makaa lattialla, kun vähän pituttaa toi äsken. No. Missä vittu? Jaha, jos sä oot GG. Finissasin toi yhden. Lähe vittu, moro. Okei. Älä kuole. Okei. Okay. Reloading. Enemy down. Tässä on. Oluttu. Oluttu. Sieltä lähti. Terman, siinä on kaksi ajoja. No.
Okei. Mua ammutaan ylhäältä. Selkääkin tulee. Puoli. Hyvä. Siinä. Se on legendary sieltä. Toinenkin vitu. Se yks oli snipa tossa mäessä äsken. Ai, mä menin glockiin tänne kulmaan. Se oli joku ihan botti. Hyvä, hyvä. Glockes. Sika, yy vittu. Juoks se äkkiä sisälle takas. No, miss noin kaa. Vika on sit se tää. Mennään se. Mä oon vähän huutu tässä. Okei. Okay. Mä kusin ton ihan vitun paskasti, mut sä tapoit sen. Hyvä. Hyvät voitte, Teemu.